Tämä eka biisi, joka me vedetään nyt, on todella tärkeä biisi mulle, koska mä voisin jopa sanoa, että tämä kappale aloitti mun artistiuran. Mun isoveljeni tuli Australiasta levyn kanssa kotiin joitain vuosia sitten ja antoi mulle tämän albumin lahjaksi. Ja mulla oli siihen aikaan semmoinen hieno kannettava CD-soitin tuossa reidellä ja lähdin kävelemään kouluun. En tiedä yhtään, minkälainen levy on kyseessä, mutta hän sanoi, että kuuntele tämä, että sun täytyy kuunnella tämä levy. Sä varmasti tykkäisit tästä. No, mä lähdin kävelemään kouluun ja pistin ensimmäisen biisin pyörimään, joka on tämä seuraava biisi, joka me soitetaan. Ja se iski muhun aivan totaalisesti, se kappale, se soundimaailma ja kaikki. Joten mä istuin puiston penkillä ja kuuntelin koko albumin alusta loppuun. Ja siitä tuli mulle todella merkittävä albumi. Ja myöskin mulla kävi niin ihanasti, että joitain vuosia sitten mä olin Porijatseilla keikalla. Oltikohan me itse jopa Northern Governorsin kanssa siellä keikalla silloin. 2012. Kyllä. Olisiko se sama? Se voi olla. Se voi olla. Ja tämä kyseinen artisti oli saman aikaan siellä lavalla, tai siis päivänä, samana päivänä soittamassa siellä kirurilla, ja mä pääsin tapaamaan häntä, ja mä olin just saanut käsiin mun oman bändin Eeva ja Manu ensimmäisen masterin, ja mä annoin sen tälle artistille. Joten hän on ensimmäinen, joka omistaa minun levyni, joten tämä on tosi tärkeä artisti mulle. Kyseessä on siis Norah Jones, ja kappale on Don't Know Why. Thank you.
Kiitos.